Ootko ikinä tavannut semmoista kaveria, joka on erottunut niinku sinun muista kavereistas? Sellaista kaveria, joka on ollut niinku ihan omaa luokkaansa. Siis semmoista kaveria, josta voisit jopa tehdä dokumentin. No minä olen. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, saanen esitellä vihdoin valkokankaalla Kempan elävä legenda. Tämä on Aleksis. Tämä tässä on Aleksi. Kaveri, jota et voi verrata tai liittää kenenkään ennen näkemänne ihmiseen. Hän ei ole Jonne tai mikään tavallinenkaan poika. Hän on Aleksi. Aleksi ihan omaa laatuaan. Ja olen aika varma, että mikään muu nimi ei voisi tätä poikaa paremmin kuvata. Hän on Aleksi. Minun on myönnettävä, että minullakin meni pari vuotta tajuta se, että kuinka erikoisen jätkän kanssa minä minun peruskouluaikojeni vietin. Mutta onneksi tajusin kuvata, mitä näinä aikoina tapahtui, enkä todellakaan kadu niistä hetkeäkään. Joten sinä, joka et tätä poikaa vielä entuudestasi tunne, niin toivottavasti tämän dokumentin aikana sulle aukeaa, että miksi juuri tämä poika on se poika, joka on ihan omaa luokkaansa. Joten eiköhän aloiteta. Eli ensiaskeleeni Aleksin kanssa alkoi jo eskarivuosina, josta kuitenkaan ei valitettavasti ole paljon materiaalia saatavilla. Mutta mennäänpä siitä sitten 7 vuotta eteenpäin, jossa tiemme kohtasivat uudelleen, yläasteella. Uskon, että kohtalolla oli jonkinlaista osaa siihen, kun tämä sankari määrättiin samalle luokalle kanssani. Eikö ne jo oikeasti siinä vaiheessa vielä tajunneet, että siitä ei tule yhtään mitään? No, ei sitä tosiaan tullutkaan. Niinpä ensimmäiset 2 vuotta peruskoulussa ollessani en oppinut yhtään mitään. Ja koulupäivät menivät Aleksin kanssa paskaa jauhaessa, puhelimella pelaamisella, jälkiistunnoissa, erityisopetuksissa ja niin edelleen. Ja kun minä niin silloin yläasteelleni mennessäni päätin, että minusta tulee nyt mallikoululainen, mutta vittu kun ei! No, se siitä 2 vuodesta. Sen jälkeen tulikin 8. luokan päättäjäiset vastaan, josta Aleksin kanssa saatiin erittäin kunnioitettavat arvosanat, jonka jälkeen lähdimme kohti kesälomaa. No se kesä sitten muuttui vähän Aleksin kohdalla. Älkää toki säikähtäkö, ei se todellakaan hyvään suuntaan mennyt. Päinvastoin. Aleksista tuli niin sanotusti poliisien pikkurakas ystävä. Joten tosiaan Aleksilla meni vähän vauhdilla se kesäloma. Aleksilla tuli tehtyä ynnä muita. Ja sitten alkoi 9. luokka, viimeinen vuosi yläasteella. Aleksilla oli tässä vaiheessa mennyt elämä aika päin mäntyä kesän jäljiltä. Porukat oli esimerkiksi laittanut sen skootterin myyntiin ja opettajat eivät uskoneet hänen suorittavan yläastetta vielä tänä vuonna loppuun. Se olisi tosiaan semmonen homma, että jos siellä pikkuhiljaa tuo koulunkäynti maistumaan, niin estyttänä vielä monet vuodet. Ja silloin meikä tajus, että jumalauta, minun pitää tehdä tästä pojasta dokumentti. Haluaisi se sitä tai ei. Joten tiistaina liikuntatunnin jälkeen nappasin kameran käteeni ja siitä päivästä lähtien olin aina valmiina paikalla, kun tämä sankari oli taas tekemässä jotain aivan uskomattoman tyhmää. Aleksi ei kuitenkaan aluksi tykännyt oikein siitä ajatuksesta, että kävelisin hänen vierellään kamera jatkuvasti kädessä. Minä nyt pois se on hyvä, mä otan pois. Anna minä nyt kuvaa. Kuvaa. Mutta lopulta hän jopa mielestäni alkoi pitämään siitä. Mutta siirrytäänpä itse tästä alkukertomuksesta siihen aikaan, kun meillä alkoi se viimeinen peruskouluvuotemme. Videomateriaali on jossain paikoin hieman hajanaista, syynä Aleksin lintsailun sekä kameramiehen puuttuminen paikalta. Mutta koitan tehdä parhaani selittäessäni, mitä jokaisessa pätkässä on tapahtunut tai on tapahtumassa. Mutta pitemmittä puheitta, toivotan sinulle oikein nautinnollista elokuvahetkeä. Hyvää dokumenttia. Mitä lähtee mieltä toisesta koulupäivästä? Ihan perus. Mitä nää teit viime viikolla?
Eikö oikeesti? Paskas. Jes. Sulla on skootterit lähtenyt. No eikös vitut? Myykö ne sen pois? Osta pois. Paljon ne myy, kysy. 3. Meinaatko nää parantaa koulussa? Joo. Miten? Pistä puvun päälle. Auttaako se puhu? Joo. Millä perusteella? Saa parempia numeroita. Saako se niinku paremman vaikutuksen? Aha. Alkumatka urheilukentältä koululle sujui Aleksin kanssa oikein hyvin, mutta keskivaiheessa alkoi Aleksilla taas päässä vähän löysäämään. Mitä nää nyt teet? No menossa kouluun. No ei se tuolla lailla onnistu. Kello jo yli. Paljon. Ei minä muista, mutta yli se on kuitenkin. Kuuluu ääni. Koitahan tsempata. No remppaa kuvaa. Vittuna makaat se on. Muutako makaa? Mä mietin niitä matikankin. Matikan juttuja mietin. Meillä ei ole ollut matikkaa ja mietit matikan juttuja. No muka mietin matikan. Aha. Joo, minä lähden jo tästä. Kuulitko nää? Joo. No niin, hei. Mä tuun. Joo, hei. Herra Hartikaisen herättyä pääsimme vihdoin jatkamaan matkaa. Onhan tämä Kemijärvi aika paska paikka. Hyppäskö tuossa sillan tähän? Vituttaako sinua? Eikö vois hypää? Onko tuossa syy? No. En minä tiedä. Kummalta puolelta tältä? Tuosta täältä. Ehkä vähän liian matala. Eikö se kuin metri puoli? On muuten hyvä. Nyt tosi pitkälle silloin minä hyppäin. Vittu lähetäänkö? Pitkälle sillä. Hateltiin. Franklin masennus. Tähän kohtaan on varmaan hyvä pysäyttää, sillä osa teistä voi miettiä, että mitä Aleksi tarkoitti tuolla Franklin masennuksella. Siis miksi juuri Franklin? Onko se kilpikonna siitä lastenohjelmasta? Kyllä, juuri se. Jokainen varmaan meistä joskus pienenä on uskonut supersankareihin. No, minä ja Aleksi uskomme edelleen omaan supersankariimme, Frankliniin. Meidän Franklin ei kuitenkaan ollut samanlainen kuin mitä lastenohjelmissa näkyy, eikä hänellä myöskään ollut minkäänlaisia supervoimia. Se oli tavallaan minun ja Aleksin sairaalla mielikuvituksella muokattu versio Franklinista. Semmonen Franklin, jonka päiviin kuului seinille paskominen ja hei hei Franklinin huutaminen. Konnan koukut keksii taas. Rohkeasti mukaan. Veijareit. Ystävät näin kutsutaan. Hauska tarina kuullaan. Nyt jää. Hei hei Franklin. Mekin joku roskalaattu justiin sinä alla. Saatko nää sitä skootterista takas? Eikö varmasti? Aleksi kuitenkin saikin skootterinsa takaisin, vaikka tämä ei ollut minun mielestäni mitenkään hyvä idea. Ja tässä näette syyn miksi. Eli Aleksin jokapäiväiseen rutiiniin kuului ajaa liikenneympyrän noin 100 kertaa ympäri putkeen. Mitä se tekee? Ja Aleksilla oli siis myös tapana ajaa rallia. Siis ajaa rallia skootterilla.
Hän myös nimitti itseään aika kovan luokan rallikuskiksi. Ja tässäpä pätkä, jossa haastattelin Aleksia rallikisan jälkeen. Helves. Kuka se siellä? Paska. Mitä? Tää on rallikus. Ei tässä mitään. Viimeinen etappi meni ihan hyvin. Menikö? Miten se mutka meni? Vähän paskaa roska. Mutta hyvin se levyy. Joo. Vittu. Jotta homma pysyisi erikoisena, Aleksi oli myös rallikuskin lisäksi kalamies. Mutta ei ihan mikään tavallinen kalamies. Hän oli... Mitä, onko tuo tammukka puuoksella istu? Kali. Hey Franklin. Pääs pakoon. Se minä se poistuu. On limaisia otuksia tammukassa. Niinkö? Saattanako se istuu tuohon puuoksaan tuolta? Surprise, motherfucker! Kesohdista. Se on kova homma. Kalasta. Ja koululle suoraan kävelemisen sijaan me Aleksin pyynnöstä vielä poikkesimme tieltä ja lähdimme etsimään Aleksin kadonnutta Sprite-pulloa, jonka se oli viime yönä piilottanut kavereittensa kanssa. Niin? Se voisi tulla tiistaina poliisia pyynnössä. Minä en tiedä. Tuolla piilossa. Helvetin vammaset. Se menee saman tien majakassa. Pitkän seikkailun jälkeen pääsimme vihdoin Ruotsin tunnille. Asioita tässä näin, niin lihaksia, jos ei niitä harjoita. Tähän väliin voisin lyhyesti kertoa, minkälaista oli sitten Aleksin koulunkäynti. Aleksi oli kieltämättä mielestäni erittäin ahkera oppilas koulussa. Aleksin koulupäivät menivät kutakuinkin aina samaa rataa. Ruokajonot hän ohitteli normaalin tapansa huutamalla VIP-asiakasta ja tönimällä muut tieltään pois. Hän seurasi aina aktiivisesti tunnin kulkua. Ei häirinyt muiden luokkatovereiden työskentelyä. Oli aina ajoissa tunnilla. Missä oot tonne? Joka pari tuntia myöhässä. Pari tuntia myöhässä, eikä siinä harjoita. Hän oli aina avoin ja ystävällinen uusille tuttaville. Hänestä niin sanotusti pursui opiskelun iloa. Maantiedossakin Aleksilla pelasi aika hyvin pää. Minä olen arkeologi Aleksis. Tänään
Etsimme Afrikkaa. Siellähän se Afrikka. Se on Afrikka. Missä on Eurooppa? No, ei ainakaan täällä. Moi. Olisiko täällä? Tyhjää. Ja viimeinen. Eurooppa! Mitä sinulle tapahtunut? Maistuu vielä Euroopan. Tämä se on. Eurooppa. Tulevaisuuksien maa. Hän oli myös erittäin lahjakas novellien kirjoittaja. Synnyin eräänä syksyisenä perjantaina ABC vessassa. Huusin. Ja Jonne osti minulle ihan sisäänlaitoinen kirosanakin ES. Sen jälkeen kävin Löröllä ja luin Franklin-lehtiä. Siitä se helvetti sitten repesi. Jo pikkupoikana katsoin Franklinia TV:stä ja paskoin sitten suutuin, kun Franklin niin pylly meni. Jonain päivänä minä vielä paskon Franklin. Pikku Aleksi ulkosi. PS. Mikään ei hoida aamuisen paskan. Aleksi! Sitten oli isän tietämisen suhtarta jopa molempien huoltajien Eli tällaisia oli lyhyesti tiivistettynä Aleksin koulupäivät. Tätä samaa rataa me menimme joka päivä. Siihen asti, kun tuli vastaan sitten kauan odotettu tettiviikko, toisin sanoen viikkolomaa koulusta. Aluksi minulla ei ollut tarkoitus mennä samaan paikkaan tettiin Aleksin kanssa, mutta monen mutkan kautta karman laki teki tehtävänsä ja lopulta päädyimme kummatkin yhdessä samaan paikkaan tettiin, Kievariin, ja hyvinhän siinä ei tietenkään käynyt. Poikien kanssa tultu tänne tettiin ja katsotaan nyt miten pojat on täällä tulleet tetin maailmaan. Missä Eemeli on? Tele. Eemeli. Mitä vittua? Ei. Eemeli vissiin vähän juntturas. Ei saatana. Missä Aleksin kenkä on tuossa? Toissa Aleksi. Onko vessassa? Ei ole. Mikä täällä kuuluu? Ei saa. Mitä vittua? Aleksi tetissä. Mikä fiilis? Mitä vittua teet? Alright. Tervetuloa. Missä Aleksi? Arvoitukseen. Kaikki nuoret tenavat ja pikkutytöt siellä. Aleksi on erittäin koneusta. Tykkäsitte ja kattelisitte, mutta missä on Aleksi? Onko Aleksi täällä? Ei ole Aleksi täällä. Mitä? Onko Aleksi täällä? Ei ole Aleksi täälläkään.
Aleksi ei oo täälläkään. Että Aleksi tää. Arvoitusratkaus. Työnnetään Aleksi takaisin. Missä on Franklin? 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 Missä on Franklin? Onko se Franklin täällä? Ei oo Franklin. Missä Franklin? Missä Franklin? Mikä kolinta siinä? Onko se Franklin? Tettiviikon jälkeen dokumentin teko valitettavasti väheni suuresti, jonka takia lukuvuoden muita tapahtumia ei saatu filmille. Lopullisen vastoinkäymisen dokumentti koki, kun Aleksia ei voitu enää kuvata, sillä Aleksi vaihtoi yllättäen koulua. Kuitenkin luokkaretkelle Aleksi tuli matkaan, ja siellä sain taas otettua videolle tämän sankarin toimintaa. Allu on tänään täällä Helsingissä. Mitä me täällä? Tänne. En tiedä mitä. Kävi yhteen mäkkäri. Mäkkäri. Mikä on fiilis? Big Mac. Arvo monta tupakkia mä tarjottelevat. No. Ei yhtään. No. Eli nyt ei rikota tätä putki. No, miten junamatka meni? If you know what I mean. Miten junamatka meni? No siinähän se. Pikkukissoja siirretään, miukuja, maukuja. Kissan vittua vilisi. Siedämme Serkon kanssa sekkailtiin mahtiin. Munkin perseeseen siinä aikaa. Mahtiin. Teija soitti sitä vartteloittaa jossain. Ai makii. Ei helvetti. Viimeistä. Vuottu perse. Oota, Allu. Tässä on äsken semmonen. No helvetin hyvällä tein juttuja. Ei vittu meni. Boys. Etsitään sisätiloa. Kaupungissa Aleksin kanssa tiirailtuamme pääsimme vihdoin omaan mökkiimme. Ja illalla alkoi Aleksilla sitten taas löysää päässä, niin kuin aina. Ja hän päätti alkaa sekoilemaan. No, tästä. Tuosta. Kuka se siinä? Lähdepä vielä vähän se. Äkki, kato, tulo, kuuraketti. Ankeuttaja. Mene nopea, akku loppu. Käy pikkusprintti. Nopea. Juokse. Tää helvettiä, minä katon tässä. Luokkaretken 2 kohokohtaa olivat Linnanmäellä sekä Korkeasaaressa käynti. Tässäpä pari pätkää, mitä sitten Aleksi siellä teki. Kato siinä. Firing around the world. Nyt etsitään vatsi. Aleksi oli huomannut,
että joku Korkeasaaren paikallinen hanhi olisi kattonut sitä vittumaisella katseella. Joten Aleksi päätti lähteä sopimaan asioita hanhen kanssa. Aikaa on. Syödä jäällä. Se on hampaa. Anna mennä, läisköhän turhaan. Round the world. He fights his directors and he fights his fans. It's a problem no one understands. If there's two things he loves, it's fighting and Fight round the world. Round 2. Aika paha vastus toi. Mitkä fiilikset? Se on kuvasta. Jos se vittu tuli. Hei oma, tuus kokeile. Otetaan nyt ihan suunnitelmien mukaan. Alkaa kyllä naama. Pärjääkö? Round the world. He fights his directors and he fights his fans. It's a problem no one understands. If there's two things he loves, it's fighting and Round the world. He fights his directors and he fights his fans. It's a problem no one understands. if there's two things he loves, it's fighting and Fight round the world. voitto on tulos, anna mennä, voitto on tulos. Milloin me lähdetään tällä laulaa? Raskaasarjan mestari saapuu. Jätkä hävii. Hei, sillä on toinen haaste. Mitä? Se apuu voi. Luonnonsuojelija tuli. Vähän läiskyttää. Naat luonnon. Vähän läiskyttää. Vittu se on hampe. No lintsillä, minkälaiset fiilikset? Missä sä oot käynyt? Mihin sä oot? Kole jos siellä on. No ei kolaa. No niin Allu, nyt ollaan täällä. Laitteella. Keessa. Mikä tämän laitteen nimi? Maki. Maki. Siellä on tuolla. Uskoa nyt. Nyt se alkaa. Jee. Kohta on paska. Luokkaretki oli ja meni, ja 9-luokka tuli päätökseen, ja niin myöskin minun ja Aleksin yhteinen taipaleemme. No, moni varmaan haluaisi tietää, miten Aleksilla nykyisin sitten menee. No, hän on kokkipuolella ja ollut jopa töissä pizzeriassa, josta hän sai kuitenkin potkut jo arvatenkin heti ensimmäisellä viikolla. Aleksilla tätä yhtä vastoinkäymistä lukuun ottamatta näyttää siis menevän oikein hienosti. Aleksin kanssa en ole ollut niin paljon enää tekemisissä, mutta silloin tällöin tulee yhdessä sekoiltua aivan vanhaan tapaan. Vuodet ovat kuluneet, mutta siltikin yhteiset muistot ovat aina tuoreessa muistissa. Ennen kuin sanon lopulliset kiitokset, minulla on vielä näytettävä yksi pätkä, jonka Aleksin kanssa suunniteltiin tekevämme, kun dokumentti saataisiin päätökseen. Kiitos. Pale kiittää ja kuittaa. Elikkä tervetuloa. Tänään on erityinen päivä tulossa, koska Aleksi vihdoin aikoo tehdä jotakin ennalta arvaamatonta. Hän aikoo hypätä Kemijärven vesihyppyristä. Mutta tämä on aika vaikea sitten toteuttaa tämä homma, että onko sulla sitä? No, kuitenkin mä ajattelin ostaa astiapesuainetta, joka toimii erittäin hyvänä liukkarina. Että Aleksi saisi vähän siihen pulukkaansa voimaa, että lentäisi jonnekin. Ja sitten siinä on yksi homma, että meidän pitää mahdollisimman nopeaa tehdä se homma. Sponsorina toimii Rainbow astianpesuaine. Mutta pitemmittä puheitta siirrytään sitten sinne itse vesihyppyrille. Pelastusliivit ja pullo. No niin Aleksi, sulle pistetään nopeasti. Joo. Mikä on se? Pää tulee tästä välistä. Näin. Tarkoitetaan ylempää. Sponsored by. No niin, otettu. Sponsored by GoPro ja Alex. Mikä lähtee nyt kastelemaan? Ota. GoPro. Sponsored by GoPro. Tervetuloa kuumutusohjelmaan. Tänään testaamme hyppyriä. Jonka Aleksi aikoo tällä Terminaattori X3 700 pyttysellä hypätä. Eli täällä on sidoslaitteistona Canonia ja GoProta. Eli on kovat sponsorit. Mutta mitä Joona miettii tästä?
En usko tällä. Ei varmaan tykkää tuohon nokaan. Se nähdään sitten. Mieti, saatana tuommoista nappaa. Vaikka lakkas mitään liukasta, niin ei saatana luusi. Ei Sokko kokeilla. Katsotaan miten käy. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every Jee. Oi, vittu toi jysähti pää. Minä katomaan alas näin. Minä kävin korkean kyljellä. Ei tunnu, ei oo tuntoa yhtään kyliä. Elikkä Aleksis, nyt olemme dokumentti saaneet valmiiksi ja näin me juhlistettiin sitä täällä. Vuosipäivä. Mitä se kuuluu? No, sama fiilis. Ihan perustava sunnuntai hyppe. Ja sitten täällä arkkitehtuuri Jorma Kuoslikka Jorma Kuoslikka kertoo syklin matemaattiset laskut, jonka vastuussa hän oli. Ei saa vauhtia, mutta saa se sitten. Sai vauhtia pois. Joonus tehnyt tietää. Hyviä se meni. Pakko myöntää, että vittu mulla pelotti. Minä että mitään vittua yhtäkkiä lähti saatana. Minä että no nöö. Nyt kun sä mun kameraakin, minä jäyn vähän. Mitä vittua? Se meni kyllä vähän äkäässä. Ei se ehtinyt älytä. Vittu se luisti paljon kun siinä oli sitä. Musicians. You're children. They're all children.